Pum, eku hommi. Otin Pekkasen tälle päivälle, olisi aamuvuoro ollut, että kerkii omia hommia tekemään tässä aamulla. Maanantaina tullut se uuni. Tuli posti. Postin viesti tuli, että piti täyttää semmonen juttu, että monenko aikaa haluaa sen pihansa ja haluaako kuittauksen siitä toimituksesta vai voiko jättää uunin pihaa ilman kuittauksia. Joo. Tarvitaan hiekkoa kärreemään tuonne leikkimäkin eteen ja sinne laittoo nuo laatat. Kantautuu meinä sitä hiekkoa tuonne leikkimäkin sisään. Sitten pitää ajaa tuon laavun ympärille hiekkoa kärrätä ja kerkisi tuota autoa vielä laittamaan vähän siihen. Takapuskuri ehkä irrottamaan ja nurmikkoa pitäisi leikata ja vaikka mitä olisi hommaa. Pohjia pitää kaivaa tuolle varastolle tuohon. Tuohon pitää kaivaa semmonen puoli metriä syvä monttu ja täyttää se tota kivituhkalla sitten. Tää kahtotte sinne jää savikkoa tuonne alle, niin he ruppee routimaan. Siitä pitää ne mullat sitten kärrätä tuonne hevohittoon asti ja lapio ja kyyvistä. Mutta joo, pitää varmaan sitä leikkimökkihommasta aloittaa.